Ton näköinen ukko täällä nyt on puheessa ja työskentelen Praagumissa asiantuntijatehtävissä ja aika paljon on opetusympäristöjen kanssa tekemisissä. Ehkä hieman enemmän paino tällä hetkellä ammattikorkeakouluympäristö tai yliopistoympäristö, mutta rajoja ei ole. Toisen asteen lukio koulutusympäristöjä ollaan viritetty hybriditekemiseen. Otetaan vähän esimerkkien kautta sitten asioita. Mutta minkälainen putiikki nyt sitten on Hautalan takana, Praagum Oy? Ollaan opetusteknologian toimittaja ja erityisesti aika usein tehdään asioita palveluna. Ja tämä tarkoittaa taas sitten siellä asiakkaan päässä on se sitten niin kun ammattikorkeakoulu tai perusopetus ei ole väliä, niin me tehdään asioita niin, että näitä ei päätä IT-tyypit itseksiin, näitä mitä laitteita tai kokonaisuuksia hankitaan, vaan me osallistetaan aina niin kuin opettajat mukaan. Ja erityisen tärkeää on se, että me halutaan osallistaa ne tyypit, jotka kulkee siellä aloharjalla ja omaa tämmöisen digitaalisen vaikka urakuvan, että on aina uusimman tekniikan äärellä. Ja sitten meillä on vähän siellä sellaisia tyyppejä, jotka pitää kädet puskassa ja mitäs tämä niinku vastarannan kiiskin meininki oikein on, että minä opettelen enää mitään uutta. Me halutaan kaikki mukaan, meidän on pakko saada oppilaitosympäristössä kaikki tekemään asioita niin, että sen oppilaan oppimiskokemus olisi hyvä. Ja on monta välinettä, millä me voidaan tehdä se niin, että se oppimiskokemus on hyvä ja katsotaan niitä kohta vähän tarkemmin, mutta me kosketetaan tässä oppimisympäristössä aika paljon päivän teemaa, hybridiopettamista, etäopettamista. Etäopettamisella nyt on minun mielestä toinenkin nimi, se on verkko-opettamista, mutta ei nyt juututa siihen. Puhtaasti esitystekniikkaa isoissa auditorioissa, oppilaitosviestintää. Tänään lounaalla on sitä ruokaa ja huomenna on oppilaitosbileet ja niin edespäin, eli sitä oppilaitoksen ajankohtaista viestintää tuodaan eri näyttöpinnoille. No se voi olla opastamista, se voi olla ihan perinteistä videoneuvottelua, erilaisia älynäyttöjä, äänijärjestelmiä ja niin edespäin, jotka on nimenomaan opetusteknologiaan sännättyjä kokonaisuuksia. No, me ei olla maailman suurin, mutta me ei olla enää narikkakaan, eli ollaan bisneksellässä oltu jo riittävän pitkään. Meidän liikevaihto tavoittelee 25 miljoonaa. Meitä on 75 tekijää tällä hetkellä, pikkasen oli kuvassa vanha luku. Eli me ollaan riittävän kokoinen, että meillä on muskelia toimittaa näitä, mutta ei olla toisaalta niin iso, että ollaan kangistuttu jo sitten puhtaaseen prosessitoimittamiseen. Mutta me tehtiin kyselytutkimus tuossa Q3-Q4 aikana, johon osallistui muistaakseni noin 400 oppilasta ja sitten opetusalan ammattilaisia 350. Toi tutkimus on saatavissa meidän sivuilla ja mä toimitan ne linkit tuohon chattiin ja myöskin sitten tuonne Pialle, joka voi jakaa ne sitten kaikkialle. Mutta muutamia löydöksiä sieltä ylätasolta. Eli tehokkuutta ja tuottavuutta haetaan paikattomuudella. 83% ilmoitti, että verkko-opettaminen ja yleensäkin eri paikalta opettaminen on tullut jäädäkseen. Vaikka nyt COVID on vähän niin kuin, ei se ole taakse jäänyttä, mutta se on vähän laantunut sen aggressiivisuus, niin ei se meidän opettamista tai oikeastaan työntekoakaan muuta. 90% halusi kiinnittää huomiota materiaaliin, eli verkko- ja hybridiopettamisessa materiaali on aika keskeisessä roolissa. Ja mulla on täällä Praagumissa semmoinen lempinimi kuin Fontti 18. Älä käytä pienempää fonttia kuin 18 materiaalissa, muuten menee liian pieneksi. Oppilaille on tosi tärkeää valinnanvapaus. Eli valinnanvapaus tarkoittaa sitä, että voi työskennellä, voi opiskella kampuksella, voi tehdä sitä kotoa, mökiltä, ulkomailta. Oikeastaan paikka ei ole tärkeä, vaan se, että opiskelijan kokemus on sellainen, että voi sitä opiskelua sitten niin kuin
tehdä mistä niin kuin parhaakseen itselle näkee. Mutta sitten kaksi sellaista niin kuin erittäin huomionarvoista asiaa oli se, että näkeminen, kuuleminen ja osallistaminen noin yleensä on erittäin tärkeässä roolissa. Ja vain 31% kokee asioiden olevan kunnossa, joka tietenkin niin kuin kertoo siitä, että tilat tai toimintatavat tai laitteet tai niiden kombinaatio ei ole tällä hetkellä kaikkialla niin kuin sillä mallilla niin kuin sen pitäisi olla. Ja tämän kaverina oikeastaan aika tiukasti tulee sitten tuon teknologian niin kuin mukaantulo tähän onnistumiseen ja miten se sitten tehdään niin kuin onnistuneesti, niin me tarvitaan keskustelua, me tarvitaan workshoppeja, me tarvitaan opettajia, me tarvitaan IT:tä, me tarvitaan teknologiavendoreita keskusteluun ja sitä kautta haetaan niitä jokaiseen oppilaitokseen tai jokaiseen opetustilanteeseen sopivia niin kuin välineitä ja toimintatapoja. Oikeastaan moni vastasi näin, että niin kuin, miten me onnistutaan hybriditilanteessa aktivoimaan vuorovaikutteisuus ja nimenomaan silloin, kun ollaan paikkariippumattomasti. Ja kyllä me niin kuin, opettajien suuri huoli oli se, että miten ihmeessä mä saan pidettyä oppilaista kiinni niin, että ne ei tee jotain muuta, miten mä saan osallistettua tähän kokonaisuuteen. Erittäin suuressa roolissa on niin kuin, jos tässä nyt niin kuin pudotan tuon kuvan tai dokumentin ja on hetkeksi pois, niin erittäin suuressa roolissa on se, että opettaja pystyy käyttämään kaiken kehon kielen ja toisaalta haluaisin nähdä Pia Keihään ja Ari Kanasen ja Jukka Kettusen ja Tero Huovisen videolla, jotta mä voin saada tähän tilanteeseen niin kuin vuorovaikutteisuuden. Nyt te olette kiinteitä kuvia tuolla ja mä en yhtään älyä, että mitä ihmettä te teette. Hyvä Tero, mahtavaa. Eli tämä on opettajalle, varsinkin verkko-opettamisen tilanteessa, tämä on ensiarvoisen tärkeää, että mulle syntyy niin kuin kontakti niihin ihmisiin niin, että tuolla Tero pullistelee, niin okei, ainakin jotain se kuuli ja jotain se kuuntelee, mitä mä oon niin kuin tekemässä. Tämä on tosi isossa roolissa tässä kokonaisuudessa. Eli kulttuuri, se kulttuurihan on niin kuin sellainen, joka syö kaiken näköiset IT-toimittajat ja tekniset toteutukset aamupalana ja sen jälkeen ne on romukopassa ja tehdään jotain muuta. Mutta niin kuin kehotan rakentamaan yhdessä kulttuuria tämän tekemiseen. Hyvä. Mitä muuta sitten pitää tehdä? Niin poistetaan aika varkaita. Ja siellä niin kuin yhtenäinen käyttökokemus on niin kuin ääritärkeässä roolissa. Itä-Suomen yliopiston kanssa on tehty pitkään töitä noin 90 opetustilan kanssa, että niiden käyttökokemus kaikissa tiloissa on samanlainen. Eli on se opetustila ihan tämmöinen pieni, missä mä nyt olen niin kuin tämmöinen studiomainen, missä mulla on rintamasuunta, näyttöä ja kameraan päin, tai että se on auditorio, niin se käyttökokemus on sama. Ja käyttökokemus, sen niin kuin vakiointi on tärkeää sen takia, että kun opettaja tai opetusalan ammattilainen tai kouluttaja tai fasilitaattori, miksi ikinä hän itseään kutsuukaan, menee siihen pieneen tilaan, onnistuu, menee vähän isompaan luokkatilaan, onnistuu, niin me ollaan tehty kaikki oikein, kun tämä opettaja menee ensimmäisen kerran auditorioon, eikä tarvitse AV-insinööriä mukaan, että saa sen auditorion toimimaan. Ja tämä vakiointi, kun viedään mahdollisimman pitkälle, niin silloin niin asiat onnistuu. Ja kun me käytetään eri tilanteissa niin itsenäistä tekniikkaa, eli tekniikkaa, joka huolehtii kuvasta, äänestä ja dokumenttijaosta ilman, että se on sidoksissa tuohon läppäriin. Eli se kokous ei ole tuolla läppärissä, vaan se pidetään näissä niin itsenäisesti toimivissa laitteissa, ollaan laadullisesti paremmalla puolella. Hyvä. No verkko-opettaminen ja hybridiopettaminen. Mitäs nämä sitten käytännössä tarkoittaa? Mä perkkaan hybridiopettamista nyt vähän ensin. Ja minkälaisia vaikuttimia siellä,
siellä hybridiopettamistilassa oikein on ja mihin kannattaa kiinnittää huomiota. No, meillä on käytännön esimerkkejä äsken mainitusta Itä-Suomen yliopistosta, meillä on Tyrnävän lukiosta, meillä on Imatra-Lappeenranta englanninkielisestä lukiosta, Novia-ammattikorkeakoulusta, Turun ammattikorkeakoulusta, nyt muutama mainitakseni, niin on tämmöinen kahden kameran automaatti. Verkaan tuota vähän lisää. Eli kun meillä on luokkatilassa, siellä hybriditilassa, jossa meillä on opettaja, oppilaat ja osa oppilaista on sen tilan ulkopuolella, niin me käytetään kahta kameraa, jotta me pystytään tuo dialogi muodostamaan niin, että kun etäopiskelija katsoo tuota tilaa, niin hän näkee tarpeen mukaan ja automaattisesti opettajan, oppilaan tai kummatkin yhtä aikaa. Että syntyy kuva siitä, että ollaan samassa tilassa. No ehkä sitten niin kuin audiopuolella kaikki kokouksethan menee pieleen, jos ääni ei toimi. Eli jos ääni rupeaa katkiin, niin tunnelma on pilalla ja mikään ei mene perille. Joten on tosi tärkeää, että meillä on äänilaitteet, miten ne ikinä onkaan tehty siihen huoneen, ne on kunnossa. Ja meillä on niin kuin takarivin gangsterijengi, joka pitää meteliä ja toiset kolistaa huonekaluja, niin mikrofonit pääsääntöisesti on tällaisessa tilassa älykkäitä ja me pystytään vaimentamaan sen mikrofonin erilaisilla yksinkertaisilla painalluksilla niin, että keskitytään opettajan ääneen ja se, mikä tulee sieltä luokasta, niin vaimennetaan sitten mahdollisimman hyvin pois. No sitten laitteet, jotka toimii itsenäisesti, niin on tärkeää, että ne on monipuolisia. Tuolla oli mun mielestä kysymyskin, että miten laitteet osaa sitten toimia, kun mulle tulee Teams-kutsuja ja Google Meet-kutsuja, ja sitten mulla onkin ylivoimana Zoom-kutsu, niin miten nämä laitteet toimii. Ja tässä kohtaa, kun nämä on itsenäisesti toimivia laitteita, ja hankitaan oikein kaltaiset laitteet, niin mikään näistä kokoustyypeistä ei ole murhe, vaan laitteet osaa kaikkia kokoustyyppejä ylläpitää. Ja ajatus siinä on niin kuin tämmöinen yhden napin painalluksella sinne opetustilanteeseen meneminen. Eli kun luokka on jollain tavalla varattu, on se sitten Moodlen kautta varattu tai perinteisesti sähköpostikalenterimerkintöjen kautta tai jollain huonevarausjärjestelmällä, niin kun meillä se kokoustekniikka on liitetty siihen huoneeseen, ollaan nyt vaikka menossa Zoom-kokoukseen, niin siellä huoneessa olevassa käyttöpaneelissa on yksi painike, ja sitä kun painetaan sitä painiketta, niin liitytään siihen kokoukseen. Siinä napissa lukee liity. Niin se on aika sellainen houkutteleva, että tule tänne, paina minua, ja sitten homma niin lähtee käyntiin. Ja sitten, en nyt suoraan sano, että en ole niin tykkien suuri ystävä, mutta noin niin kuin huoltovarmuuden, käytettävyyden, luettavuuden, erilaisten valaisuolosuhteiden puitteissa, niin kannatan isoja näyttöpintoja ennemmin kuin tykkikäyttöä. Tietenkin auditoriot ja muut voi olla niin, että joudutaan niin kuin käyttämään koon takia tykkiä, mutta muuten niin näyttöpinnoilla. Ja tämmöinen näyttöpinta, se mahdollistaa videokuvan ja dokumentin esittämisen yhtä aikaa niin, että meillä näkyy ne ihmiset. Ja meillä näkyy se dokumentti yhtä aikaa eri pinnoilla. Niin, että mulla ei ihmisten kuvat ja muuttuu siihen dokumentin päälle, vaan mulla on kummatkin kaksi eri näyttöä, jotka huolehtii siitä, että se tärkeä asia, osallistujat ja dokumentti näkyy yhtä aikaa. Ja sitten meillä on kolmas näyttö tyypillisesti tämmöisessä tilassa, joka on opettajan käyttöön tarkoitettu, jossa hän valinnan mukaan näkee myöskin ne etäoppilaat. Eli että hänen ei tarvitse näyttää, pyllistää sinne niin kuin katsoakseen näyttöjä, jotka on luokassa, vaan hänellä on kolmas näyttö, jossa hänellä on oma dokumentti tai etäosallistujat, jossa se on tavallaan niin kuin opettajan apunäyttö siihen opettamisen tilanteeseen. Ja ehkä tärkeintä on se, että hän näkee ne etäosallistujat, jotta hän ei unohda niitä. Osaa puhutella niitä ihmisiä, jotka siellä etänä on, ja osaa puhutella, että kuulkaas neiti, keihäs nyt se puhelin pois kädestä ja keskitytään opettamiseen. Ideana se, että sieltä pystyy opettaja poimimaan asioita, mitä siellä luokassa tapahtuu, vaikka ollaan luokan ulkopuolella. No, avainnekuva tämmöisestä hybridiluokasta
On tässä, eli meillä tässä nyt ei ole ihmisiä, mutta meillä on jonkunnäköinen puhujapaikka, opettajan työpöytä yhdessä nurkassa. Tässä meillä on tilanne, jossa meillä on digiluokka, jossa opetus tulee toisesta paikasta myöskin. Tai meillä on osallistuja ulkopuolelta, oppilas ulkopuolelta. Hän on tuossa äänessä, hänellä on joku esitys käynnissä. Ja sitten meillä on sivunäytöllä vielä niin etänä olevat loput opiskelijat esillä. Eli tämä nyt on niin kuin teknologiatoimittavan havainnekuva, mutta se miltä näyttää todellisuudessa, niin tässä on Novia ammattikorkeakoulun oikea luokkatila. Eli meillä on, tässä on niin kuin kolme pintaa, jossa niin keskimmäinen pinta on valjastettu siihen, että siinä näytetään dokumenttia, mitä halutaan luokassa näyttää. Meillä on oikeassa laidassa on videokuva, jossa näkyy osallistujat, ja me voidaan tuota layouttia sitten muuttaa niin, että siellä osallistuja on isona, kaikki on demokraattisesti samankokoisia, tai miten tuo layoutti halutaan tehdä. Meillä täällä vasemmalla puolella on kolmas kamera, eli tuossa on niin kuin lähiprojisointikamera, joka pystyy sitten käsipiirtäen tuodun materiaalin tuomaan tuonne. Meillä on paljon opettajia, jotka edelleen haluaa piirtää liitutaululle, tussitaululle mekaanisesti, ei digitaalisesti, niin me voidaan sitten kolmannella kameralla tuoda tuohon kuvaan sitten sen perinteisen mekaanisen piirtämisen tai kirjoittamisen. Ja täällä ihan oikeassa laidassa oven oikealla puolella näkyy sitten tämä apunäyttö, ja tässä tilanteessa nyt sitten apunäyttö tuottaa samaa kuvaa kaikista näistä video-osallistujista Novia ammattikorkeakoulun digiluokkaan. Novialla näitä luokkia on 9, ja niiden tavallaan niin kuin opettamisen haaste oli se, että kun Novia ammattikorkeakoulu on ruotsinkielinen ammattikorkeakoulu, niin kaikkia aineopettajia ei löydy kaikille paikkakunnille. He toimii Pietarsaari, Vaasa, Turku, Raasepori kaupungeissa, kaikissa on omat kampukset, ja esimerkiksi taideopettaminen tulee Pietarsaaresta ja taideopettajia ei ole muilla paikkakunnilla, jolloin digiluokka toimii lähetysstudiona sieltä Pietarsaaresta ja muilta paikkakunnilta voi samoihin aineisiin sitten osallistua olematta siellä Pietarsaaressa. Ja se on niin kuin digiluokkien idea täällä Novia ammattikorkeakoulussa ja Novialla on sitten 12 kokoustilaa kautta studiota, jotka sitten toimii verkko-opettamisessa. Katsotaan niistä vähän esimerkkejä kohta. Tuossa on Novian ammattikorkeakoulussa sitten vähän toinen, vähän pienempi tila, jossa on merenkulun oppilaitos, jossa niin kuin on myöskin, niin kuin, voisi sanoa, ammattioppilaita. Eli täällä on rajavartiosto, puolustusvoimat, täällä koulutetaan merikapteeneita, perämiehiä ja muuta laivan päällystöä, ja siellä niin kuin asiakkaina, eli Novian tavallaan niin kuin ammattikorkeakoulun asiakkaana toimii yritykset tai julkishallinnon toimijat. No sitten, verkko-opetuksen taustaa. No siellä on niin kuin erityisen tärkeää, että me ollaan opettajakeskeisiä. Me ollaan verkko-opetustilanteessa, eli vähän niin kuin tuossa äsken jo puhuttiinkin, niin opettajan kehonkieli on tärkeä. Pitää hyödyntää täysin sen opettajan kyky olla livenä siellä esiintyjänä, koska minun mielestä opettaja on fasilitaattori ja fasilitaattorin tehtävä on mahdollistaa oppilaille mahdollisimman hyvä oppiminen. Täällä on muutamia asioita, miten tilanteet pitää tehdä. Eli käytännössä aina kamera, mikä tahansa tilanne se onkaan, niin kamera silmien korkeudella. Ei sitä perinteistä tapaa, että kun mulla on siinä verkko-opetuksessa niin meillä on läppäriä seisaltaan ja sitten täältä ylhäältä katsellaan alaspäin ja saadaan semmoinen keisarikuva aikaiseksi, jolloin siellä on aika inhottava olla siellä videokuva niin kuin alla, kun ylhäältä katsotaan. Tyypillisesti tapahtuu, kun yrityksen HR puhuu YT-neuvottelusta, niin sieltä tullaan ylhäältä alaspäin, että kuulkaas alamaiset, nyt meillä alkaa tämmöinen hankala kausi, ja silloin viesti ei mene perille. Mutta kun me keskustellaan demokraattisesti samalta korkeudelta, niin viesti on helpompi vastaanottaa. Paljastakaa tilat niin, että tätä voi käyttää seisoin tai istualtaan, moottoripöytä. Tässä tämä pyöreä pöytä, mikä mulla on, niin tämä menee ylös ja alas, ja meillä on tämmöiset
baariakkarat täällä. Kyllä mä tykkään olla tämmöisessä niin puoliseisovassa asennossa, jolloin tästä on niin kuin helppo lähteä liikkeelle, vähän levähtää tuolilla ja taas sitten nousta seisomaan. Eli katsokaa myöskin niitä kalusteita. Ääni pitää olla sellainen, että mä voin mennä täällä tilassa mihin mä haluan. Kameratekniikka seuraa mua, että mä voin olla se elävä, liikkuva tyyppi, joka menee täällä huoneessa. Tadaa! Tänään vain Hautala-stadialla. Eli se idea se, että otetaan niin kuin siitä tilanteesta oman toiminnan kautta kaikki haltuun. Monipuolisuus taas sama juttu. Eli laitteet, jotka osallistuu kokoukseen, niin osaa mennä näihin kaikkiin eri tapoihin, osaa mennä webinaareihin tämän lisäksi ja pystyy tekemään paikallisia tallennuksia, tarkoittaa sitä, että se paikallinen tallennus on niin kuin tämmöinen lyhyitä videoklippejä. Me tehdään lyhyitä klippejä täällä meillä duunissa ihan talon sisäisesti, niin että joku uusi tuote tulee tai palvelu, mennään opetusstudioon, tehdään 3 minuutin videoklippi ja pam, pannaan se eteenpäin. Ja taas yhden napin painalla. Ja mulla itsellä on niin kuin tässä tilassa, siis mulla on etäisyys itsestäni näyttöön, on 2 metriä, joka on siis hyvin pieni. Mutta mulla on 86-tuumainen näyttö täällä, jotta mulla on näyttöpintaa paljon, missä on. Mulla on tuolla nurkassa Zoom-kokous, mulla on tuolla nurkassa omat muistiinpanot ja niin edespäin. Eli mä pystyn niin kuin näkemään paljon tästä tilanteesta, kun mulla on iso näyttö. Eli näyttöpinta on suhteettoman kokoinen tähän tilaan. Mutta on verkko-opettamisen tai niin muun niin kuin monipuolisen tekemisen kannalta niin tosi hyvä, kun on iso näyttö. Ja havainnekuva. Mä oon nähnyt tämmöisiä verkko-opetusstudioita. Kyllä mä sanoin, että pannaan historianopettaja, että sinne niin lauteille ja nyt ruvetaan kuvaamaan, niin kyllä hirvittää tuommoinen opetusstudio. Eli varmasti saadaan broadcasting-laatua. Saadaan yleisradiotason laatua tämmöistä, on valot ja asiat viimeisen päälle kunnossa, mutta mä väitän, että se verkko-opettamisen arki onnistuu tällaisten ratkaisuiden kautta hieman helpommin. Eli tuossa vasemmassa eli yläkuvassa on niin kuin verkko-opettamisen ja hybridikokoustamisen tämmöinen kombo. Eli mulla on 2 näyttöpintaa, jossa mulla näkyy dokumentti ja mulla näkyy osallistuja. Mulla on kamera, joka huolehtii minusta ja äänestä. Mä voin nousta seisomaan. Mulla on takana whiteboardi ja mä pystyn hallinnoimaan tätä tilaa tosi hyvin. No sitten tämä esitys, mikä tällä hetkellä tulee täältä, niin tuossa on Ihalaisen Juuso Lähi-Tapiolasta, joka on pitämässä omaa seminaaria. Ja hänen toinen näkymä on juuri tuo iso näyttö, jossa näkyy jaoteltuna näytölle useita eri niin kuin asioita, jossa hän hallitsee sen, että hän näkee omat muistiinpanot, näkee Teams-chatit ja oman dokumentin. Eli tämmöinen niin kuin verkko-opettamisen tila voidaan toteuttaa tosi monella eri tapaa. Ja ehkä se kaikkein yksinkertaisin tapa, että jos haluaa kotona olla niin kuin hyvin pienellä footprintillä, ei halua tehdä isoa studioa kotiin, niin nosta se läppäri niin kuin pystyyn tuollaiselle standille, otan näppäimistö ja hiiri, käytän läppärin omaa kameraa tai sitten lisää siihen hyvänlaatuinen kamera. Mutta tässä, kun sä istut paikallaan, niin ollaankin jo silmien korkeudella. Eli ei katsotakaan ylhäältä alaspäin, vaan nostetaan katse ylös, jolloin meillä on ryhtikin paljon paremman näköinen ja me ollaan paljon niin kuin ottavampia siihen niin kuin kuvatilanteeseen. Tässä muutamia havainnekuvia tuollaisesta niin kuin verkko-opettamisen kokonaisuudesta ja muutamia johtopäätöksiä tähän loppuun. Eli tuolla on monta asiaa, joita me voidaan niin kuin parantaa, mutta on erityisen tärkeää, millä me tähdätään tähän etä- ja hybridiopettamisen tilanteeseen, mistä tulee hyöty, on se, että me pystytään tarjoamaan yksikössä laajempaa oppiainevalikoimaa, kun meillä opettajan ei tarvitse olla siellä paikan päällä, vaan se yksikkö voi saada sen opettamisen myös toiselta paikkakunnalta. Me vähennetään tarvetta palveluverkon supistamiseen, eli tämä
perinteinen kyläkoulun tappaminen niin saisi pikkuhiljaa loppua. Ja sehän yleensä tapahtuu sen takia, että ei meillä nyt ole sitä saksan kielen opettajaa siellä Näkkäläjärven kylällä, niin sen takia me pannaan tämä kiinni ja oppilaat kaikki keskuskouluun ja sitten kuljetaan 5-80 kilometriä per päivä suuntaan ja toiseen, kun mennään palveluverkon supistamisen takia johonkin muualle. Eli tietenkin sitten on ylevä viimeinen tuolla 9 mahdollistaan koko Suomen asuttuna pitäminen, mutta se pitää niinku paikkansa. Että saamen kielen opettaminen niin tulee tällä hetkellä edelleen niinku Lapista, tuolta niinku Ivalon suunnalta ja Utsjoelta, mutta oppilaat ei olekaan enää siellä, vaan oppilaat on muualla. Mut se mihin me tähdätään tällä asialla, niin se on aika yksiselitteinen. Me tähdätään tällä opiskelijoille parempi oppiminen eri tilanteissa, eri tilanteista johtuen. Kaikki ei voi tulla kampukselle, jotkut on ulkomailla, jotkut on ties missä, niin silti tekniikan pitää huolehtia siitä, että se opiskelijalla on parempi oppimisen tila. Näin. Ja Pia, sanon tässä etukäteen, tämä esitys lähtee PDF-nä mitään poistamatta as is. Ja sitten siellä on vielä se linkki sinne meidän tutkimukseen, josta se voi käydä itse lukemassa, josta näitä johtopäätöksiä on vähän niin kuin haettu niin kuin kuulijoiden ja käyttäjien kannalta ja sitten tietenkin meidän tekemisten kannalta. Näin. Ihan mahtavaa. Kiitos. Kiitos Heikki. Tonne Niina kerkesi jo kaivaankin tämän linkin tuonne chattiin, eli sieltä nyt vaan sitten klikkailee ja teidän tutkimusta sieltä itselleen mukaan latailee.